tästä käydään pudotuspelien kimppuun. Paikalla on ennakkohaastattelussa Jokipoista päävalmentaja Jouni Varis sekä joukkueen kapteeni Esa Lehikoinen. Runkosarja on hetki sitten päättynyt ja on aika suunnata katseita kohti pudotuspelejä. Ja otetaan Jouni Varis ensin. Miten tässä vaiheessa summaisit mennyttä runkosarjaa? Ihan ok runkosarja. Tietysti harmittaa, että ei päästy ihan siihen tavoitteeseen, mitä haluttiin. Ja totta kai siitä pieni miikka. Mutta niin kuin kokonaisuudessa niin ihan ok. Tietysti siellä sanotaan marras-joulukuussa, niin meillä oli vaikea hetki. Ja totta kai sitten varmaan siinä vaikutti ne 3 pelin viikot, 7 kappaletta. Ja tietysti omalla kohdalla niin oma isän kuolema, niin varmaan se näkyy minussa ja varmaan se näkyy tuossa joukkuessakin. Mutta kuitenkin siitäkin niin kuin selvittiin ja mentiin yhdessä eteenpäin. Ja joululta lähdettiin ihan reippaasti menemään ja kiikuttiin siinä tuossa käden tuntumassa koko ajan. Ja sitten sanotaan niin kuin tuossa loppumetrellä, niin jäätiin kutoseksi ja se siitä. Mutta toki helppo on katsoa taaksepäin, että joku peli, joku Heinolan peli esimerkiksi, tai mikä ikinä, niin sieltä olisi voinut ne pisteet ottaa, mutta ei tässä kannata sen enempää jossitella, vaan nyt hetki levätään ja sitten alkaa pelit vähän isommista asioista. Kapteeni Esa Lehikoinen, mitkä kapteenin mietteet runkosarjasta hetki sitten päättynyt? No aika samoilla linjoilla, että ailahteluja tuli välillä ja pelattiin tuolla tasolla, että oltiin 6 ja sitten siitä lähdetään niin parantamaan, että nyt alkaa uudet pelit, että se on takanapäin, että pitää vaan tasaisuutta saada, että nyt ei tule sitten anteeksi. Pudotuspeleissä vastaan tulee Ketterä Imatralta ensimmäisellä kierroksella, niin tiukat pelit runkosarjassa Ketterää vastaan, niin mitä ajatuksia tuosta sarjasta, minkälainen joukkue sieltä on tulossa vastaan? No hyvä joukkue, et voitti Suomen Cupin ja kovasti satsannut joukkue tähän kauteen ja ehdottomasti niinku yksi ennakkosuosikkia ja laadukas joukkue. Ei siinä sen kummempaa. Entäs kapteenin näkemys tuolta kentän pinnalta Ketterästä? No joo, on ollut suht tasaisia vääntöjä. Et se on laadukas joukko ja varmasti tulee niinku tiukkoja kamppailuja niinku ollut runkosarjassa. Vähän luonne muuttuu, mutta tasainen usko ei tullut. Jouni Varis, vähän ajatuksia siitä, että mitkä 4 joukkuetta pelaa välierissä tänä kevään? No en. En mä tiedä, mitkä parit on, niin hirveän vaikea sana, mutta siitä me lähdetään, että Jokipojat siellä on. Esa Lehikoinen, minkälainen joukkue sulla oli runkosarjassa kipparoitavana ja minkälainen Jokipojat lähtee kohti ensimmäistä pudotuspelisarjaa? No siis todella lahjakkaita pelaajia paljon ja varmasti tulee niinku taistelemaan. Tänään oli jo vähän semmoinen sinne suuntaan niinku tulee olemaan, että vähän fyysisempi ehkä mitä oli moni muu runkosarjan peli. Kyllä tuolla niinku löytyy luonnetta ja taistelua. Joensuulainen yleisö myöskin runkosarjan päätöspelissä näytti parastaan ja hallissa riitti ääntä, niin tätä on varmasti eittämättä luvassa PKS-areenalla myöskin, kun pudotuspeli täällä käynnistyy, eikö vaan? No ehdottomasti, että kyllähän mun mielestä oli niin kuin hieno tänäänkin tuossa pelissä, niin punamustat teki hieno ele meidän pelaajille ja se päätyhän, sieltä se lähtee, tai se ääni lähtee sieltä, mutta se kannatus on lähtee tuosta, kun me pannaan tuolla jäällä ihan kaikkemme likoon, niin silloin mä tiedän, että hallissa on niin kuin tosi hyvä fiilis ja ei näitä pelejä ei kyllä kannata niinku hukata, mitkä ensi viikolla alkaa. Ehdottomasti niinku tulkaa, kannustakaa. Me tarvitaan niinku
vaikeinakin hetkinä joensuulainen yleisö tuonne meidän lehtereille. Kapteeni varmasti yhtyy ihan täysin tähän samaan puheeseen. No joo, kyllä on ihan samaa mieltä ja pelaajien pitää näyttää sillä taistelulla ja sillä ja saa vielä enemmän sitä hurmusta sinne. Et hienot fanit on täällä ja niitä pitää saada kuudenneksi kenttäpelaajaksi tavallaan siihen apu. Oot Esa tämän joukkueen kiistatta kokeneinta kaartia ja jälleen kerran lähdetään kohti kevään isoja pelejä, niin näihin ei varmasti tarvi erikseen latausta hakea. Nämä on niitä, minkä takia koko kausi on tehty hommia vai mitä? No joo, kyllä se niin kuin on sit kruunu kaudelle, että sitten ruvetaan oikeasti ottaa miestä mittaan. Kiitos teille molemmille playoff-ennakosta ja erittäin paljon tsemppiä tulevaan ketterä sarjaan ja hallilla nähdään. Kiitos. Kiitos. Kiitos.